39 ja 40. Eduskunnalle ovat saapuneet edustajalle jaetussa luettelossa mainitut vastaukset kirjallisiin kysymyksiin. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Käsittelyn pohjana on ympäristövaliokunnan mietintö 1. Yleiskeskustelu asiasta päättyy 11. huhtikuuta pidetyssä täysistunnossa. Nyt käsitellään muutosehdotukset. 4. pykälä. Edustaja Kaikkonen. Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen, joka on vastalauseessa pykälän 4 kohdalla ja vastalauseen mukaisena. Edustaja Leppä. Herra puhemies, kannattaa tehtyä ehdotusta. Keskustelu on päättynyt. Keskustelun aikana edustaja Kaikkonen edustaja Lepän kannattamana tehnyt mietinnöstä poikkeavan ehdotuksen. Joudumme siis äänestämään. Mietintö jaa. Edustaja Kaikkosen ehdotus ei. Pyydän vastaamaan jaa tai ei. Annetaan olla jonkun aikaa. Äänestyksessä on annettu 80 jaa ääntä, 52 ei ääntä, poissa 67. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Näin ollen eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään tarkastusvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Tossavainen. Puhemies, ja pyydän käsiteltävän asiaan liittyen tuo esille nuorisojärjestöjen avustukset. Ne ovat perussuomalaisen lukuun ottamatta suhteessa kyseisten järjestöjen emopuolueiden kokoon valtakunnan politiikassa. Esimerkiksi kokoomuksen nuorten liitto sai avustusta 650 000 euroa, Demari nuoret noin 560 000, keskusta nuoret 670 000 ja vasemmisto nuoret noin 320 000 euroa. Todella räikeä poikkeus on perussuomalaiset nuoret, joille on myönnetty avustusta noin 20 000 euroa. Jäsentä kohti tuki oli esimerkiksi Demarin nuorilla noin 120 euroa, mutta perussuomalaisen nuorilla vajaa 10 euroa. Perussuomalaiset nuoret on aktiivinen ja nopeasti kasvaa järjestö. Vilkaisin nettisivuja ja perussuomalaisten nuorten nettisivulta löytyy pitkä luettelo tulossa olevista erilaisista tapahtumista. Vasemmisto nuorten nettisivujen mukaan tulossa oli yksi tapahtuma. Silti esimerkiksi vasemmisto nuoret saa 16 kertaa enemmän tukea kuin perussuomalaiset nuoret. Suomen perustuslain 6. pykälän mukaan ketään ei saa asettaa eri asemaan muun muassa vakaumuksen ja mielipiteen perusteella. Arvoisa puhemies, en ole juristi, mutta näin maallikon silmin arhimmäinen toiminta on perustuslain 6. pykälän vastaista. Avustuksista päättävä ministeri ei voi syrjiä yhtä järjestöä ja siinä toimia nuoria esimerkiksi näiden vakaumuksen tai mielipiteen perusteella. Ja asiasta mahdollistetaan vastauspuheenvuorojen pyytäminen. Pyydän edustajat, jotka haluavat ottaa osaa asiaa koskevaan debattiin, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja nousemalla ja painamalla V-painiketta. Edustaja Pertti Virtanen. Että tänään näkyy, arvoisa puhemies, kiitos. Joo, tämä on niin selkeä laskelma, tästä on aikoinaan maakunnissakin puhuttu, ja tämä on todella törkeetä. Eli siis, jos kulttuuriministeri tai urheiluministeri on sitä tasoa, ettei ymmärrä, mitä ajassa tapahtuu, niin se on kyllä helppo havaita siinä, että kokoomuksen johtama urheilupolitiikka on johtanut Suomen katastrofiin niin kuin kaikilla näillä jutuilla, ja että noin annettu kulttuuri niin kuin sitten niin kuin kokonaan vasemmistoliitolle, että voi jakaa paikat keskenään. Mutta tämmöisissä asioissa, joissa ollaan parlamentaarisuuden ja demokratian kanssa tekemisissä, niin on todella kammottavaa, että ei niin kuin hallituspuolueet osaa pitää huolta siitä. Esimerkiksi Yle-jaossa me perussuomalaiset kannatettiin tätä Yle-veroa, mutta silti Ylessä aikoinaan puoluepoliittisesti pistettiin että noin ihmiset hommiin. Nyt kun perussuomalaisilla ei ole siellä ketään, niin mitenkä ne Yle kunnioita perussuomalaisia edes uutisissa? Mutta tässä
Ministeri Arhinmäen toiminta on ollut todella impotenttia. Edustaja Juho Eerola. Niin, arvoisa puhemies, oli erittäin hyvä puheenvuoro Reijo Tossavaiselta tuossa äsken. Ei ole montaa vuotta siitä aikaa, kun itse olin perussuomalainen nuori. Nyt olen jo entinen nuori, olen kasvanut aikuiseksi siinä suhteessa, mutta tiedän tämän toiminnan, mikä perussuomalaisilla nuorilla on, ja olen ollut perustamassa aikanaan 10 piirijärjestöä perussuomalaisiin nuoriin. Nämä on käsittämättömiä nämä väitteet siitä, että perussuomalaisten nuorten toiminta olisi jotenkin vähäisempää laadullisesti tai määrällisesti, mitä muilla puolueilla on, että nämä selitykset ei mitenkään pidä paikkansa, ja koen hyvin vahvasti niin, että tässä ei noudateta tasa-arvoa eikä oikeudenmukaisuutta siinä, miten nämä rahat jaetaan. Että vaikka ehkä onkin uusia nuori puolue kyseessä, niin ei ole mitenkään vähempää tämä perussuomalaisten nuorten toiminta kuin muilla puolueilla. Että nyt tasa-arvoa tähän asiaan, ministeri Arhinmäki. Edustaja Puumala, olkaa hyvä. Niin, herra puhemies, kaksi erillistä asiaa nyt tässä käsittelyssä on minusta syytä ottaa huomioon ja tässä keskustelussa. Ensimmäinen on se, että millä perusteella tuota rahoitusta jaetaan. Ja minusta tämä peruste, millä ministeri nyt ja millä ministerit aiemmin ovat rahoitusta jakaneet, ovat oikeat. Eli ei mennä parlamentaarisen koon perusteella, vaan mennään toiminnan perusteella. Toiminnan laadun, laajuuden, kaiken tämän perusteella. Olisi mukava kuulla, oletteko tästä nyt samaa mieltä, että tämä on oikea peruste. Miksi näin tehdään? Niin ei ole tarkoitus, että siellä kasvaa politrukkeja nuorisojärjestössä, vaan siellä on tärkeä osallisuustehtävä, kasvatustehtävä, nuorisoaktivoimistehtävä, ihan erityyppinen tehtävä kuin poliittisella puolueella, ja sen vuoksi nämä kriteerit ovat oikeat. Siihen en osaa ottaa kantaa, että onko perussuomalaisten toiminta arvioitu oikeassa laajuudessa perussuomalaisten nuorten. On muuten äärimmäisen vakava väite, että virkavastuulla olevat virkamiehet olisivat vääristelleet tätä valmistelua, joka ministerille esitetty. Jos näin on, niin tämä on tietysti erittäin vakava asia. En siihen kyllä itse ihan tältä istumalta usko. Edustaja Saarikko. Arvoisa puhemies, nuorisojärjestöihin kohdistui jo viime vuonna laajamittainen selvitys, joka liittyy nuorisojärjestöjen jäsenistöihin, ja lähtökohtaisesti kaikki nuorisojärjestöt tuon seulan läpäisivät, joka liittyy osana tätä merkityksellistä avoimuuskeskustelua, jota suomalaisen poliittisen järjestelmän suhteen on käyty. Itse nuorisojärjestön jäsenenä edelleen pidän kaikkien poliittisten nuorisojärjestöjen osalta varsin merkityksellisenä sitä, että niiden riippumattomuus turvataan. Ja nyt tarkoitan riippumattomuutta suhteessa omaan emopuolueeseen. Siksi, että nuorisojärjestöllä on varmaan meidän kaikkien puolueissa oma erityislaatuinen piikkinä lihassa tyyppinen tehtävä, joka mahdollistaa puolueeseenkin uusien ajatusten tuomisen. Enkä pidä hyvänä ajatuksena sitä, että nuorisojärjestö ja sen voima ja taloudelliset resurssit olisivat sidottuja siihen, miten emopuolue menestyy eduskuntavaaleissa. Miten tällä logiikalla koskaan mikään puolue kykenisi nousemaan suuremmaksi? Edustaja Vehviläinen. Itsekin aikanaan nuorisojärjestön puheenjohtajana toiminnana, niin pidän kyllä tärkeänä, että sinänsä näistä kriteereistä keskustellaan aika ajoin ja käydään läpi, että mikä se on. Mutta minusta se, että meillä puoluetuki, joo, se on tarkasti sidottu siihen, mikä on vaalien tulos. Näin pitää ollakin. Mutta sitten kun mennään tänne nuorisojärjestöihin tai vaikka sivistysjärjestöihin, kuten vaikka Työväen sivistysliitto tai Maaseudun sivistysliitto, niin en missään nimessä pidä hyvänä, että niiden tätä tukea sidottaisiin vaalien tulokseen. Että aina pitää pyrkiä katsomaan myös täällä erityisesti nuorisojärjestöpuolella myös näitä toiminnallisia ja laadullisia tekijöitä. Ja en pidä kyllä hyvänä sitä, jos poliittisten nuorisojärjestöjen ainoa tehtävä on vain kasvattaa putkesta toimimaan emopuolueessa, vaan pitää olla nimenomaan tämmöisiä sivistyksellisiä ja laajempia kasvatuksellisia merkityksiä. Mutta sinänsä pidän hyvänä, että kriteeristöstä aina keskustellaan. Edustaja Zyskowicz. Herra puhemies, kyllä kysymys on ihan aiheellinen. Meillä puolueiden, eduskuntaryhmien, naisjärjestöjen, taitaa olla jopa ajatushautomoiden valtiolta saamat tuet perustuu parlamentaariseen voimasuhteisiin. Sitten meillä on, niin kuin täällä on sanottu, nuorisojärjestöjä, opiskelijajärjestöjä, opintokeskuksia, sivistysjärjestöjä, jotka on puolueita lähellä tai niiden jäseniä.
ja niiden tuet taas periaatteessa ilmeisesti perustuu vain toiminnan määrään ja laajuun ja laatuun. Käytännössä kuitenkin on aikamoista hurskastelua väittää, ettei jaettaessa näitä puolueille lähellä oleville tai niihin kuuluville järjestöille avustuksia, etteikö toiminnan laajuuden ja laadun ohella siihen tavalla tai toisella vaikuttaisi myös puolueen valtakunnallinen kannatus ja sen toiminnan valtakunnallinen laajuus. Eli meillä on käytännössä tällä hetkellä tämmöinen sekamalli näiden nuorisojärjestöjen kohdalla, jossa näyttää siltä, että toiminnallisuuden ohella myös nämä parlamentaariset voimasuhteet vaikuttavat, ja kyllä tässä olisi selkiyttämisen tarvetta. Edustaja Wallin. Arvoisa puhemies, on äärimmäisen positiivinen ilmiö, että nuoria, lisää nuoria tulee mukaan puoluepoliittiseen toimintaan. Se on tämän koko alamme kannalta positiivinen asia ja myöskin tämän kyseisen jälkikasvun kannalta hyvä ratkaisu tulla mukaan poliittiseen nuorisotoimintaan. Mutta tämä itse kysymys, tämä jakoperusteet kuuluvat näihin hyvää päivää kirvesvartta kysymyksiin, koska ne nousevat esillä joka vaalikausi, myöskin viime vaalikaudella, kun olin ministeri Arhinmäen kengissä ja housuissa näitä avustuksia jakamassa. Ja väite on aina se sama. Mistä syystä ei parlamentaarisin perustein, mikä on se oikea avain, jonka mukaan näitä lasketaan. Kuten edustaja Puumala tuossa äsken valaisi, tähän tietysti lasketaan mukaan laadulliset ja määrälliset kriteerit. Jäsenmäärä on eräs tekijä, mutta myöskin toiminnan laajuus. Onko piiritoimintaa, onko julkaisuja, minkä verran henkilökuntaa. Nämä on erittäin tärkeitä kriteereitä, koska ne ovat eräs tapa, aika hyvä tapa mitata myöskin toiminnan laajuutta ja tietysti myöskin tulokset ratkaisevat. Tuli varmaan myöskin se päivä sitten, jolloin perussuomalaiset nuoret ovat ikään kuin toiminnan kannalta samalla tasolla kuin muut, mutta siihen pitää pyrkiä ja siihen pitää päästä. Edustaja Heinonen. Puhemies, on kaksi tapaa. Voidaan jakaa eduskuntaryhmien koon mukaan tai sitten pitää nämä nuorisojärjestöt itsenäisinä ja katsoa heidän omaa toimintaansa. Ja minun mielestä tämä on oma keskustelu. Nyt perussuomalaisten joukoista on tullut aika kovaa kritiikkiä siihen, että onko ministeri Arhinmäki kohdellut heitä samojen pelisääntöjen mukaan. Ja kun nyt ministeri on itse paikalla, niin kysyn, että ovatko perusteet olleet samat kokoomusnuorille, keskustanuorille, vasemmistonuorille, perussuomalaisten nuorille, vai onko siellä erilaisilla jakoperusteilla näitä rahoja jaettu? Ja tämän jälkeen ministeri Arhinmäki 5 minuuttia puhuja-aitiosta, ja sitten jatkamme vielä toisen kierroksen tätä debattia. Niin, arvoisa puhemies, viime vuonna käytiin laaja keskustelu siitä, että vääristävätkö poliittiset nuorisojärjestöt jäsenmääriään. Silloin tehtiin hyvin laaja ja huolellinen tutkimus, jossa kaksi korkeinta nuorisopuolen virkamiestä selvittivät kaikilla keinoilla, mitä oli käytettävissä, se, että onko näissä ilmaa näissä poliittisten nuorisojärjestöjen jäsenmäärissä. Tällaisia systemaattisia haamujäseniä ei löydetty. Ja mikä oleellista on huomata, ei niitä ole syytä kerätäkään, koska näitä avustuksia ei jaeta jäsenmäärien mukaan, vaan nämä jaetaan toiminnan laadun, laajuuden, ajankohtaisuuden perusteella. Jos nyt katsoo näitä tänä vuonna tehtyjä esityksiä, kuten täällä on viitattu, näähän esitellään vastaavalle ministerille virkavastuulla virkamiesten toimesta ja käydään läpi hakemukset. Jos katsoo poliittista ja nuorisojärjestöä, jotta saa oikean kuvan, mitä on tapahtunut. Tänä vuonna viime vuoteen nähden kokoomusnuorten, demarinuorten, Svensk Ungdomin avustukset laskivat ja lapsipuolella Pioneeriliiton avustus laski. Tänä vuonna nousi kahden järjestön avustukset perussuomalaisten nuorten 33% viime vuoteen nähden. 33% korotus viime vuoteen nähden, ja toinen, jolla nousi avustus viime vuoteen nähden, oli Vihreät nuoret, jolla oli euromääräisesti korkein korotus. Mikä oli peruste sille, että perussuomalaisten nuorten tukea haluttiin nostaa näinkin paljon, peräti 33%? En tiedä, mikä järjestö on saanut yhtä korkean prosentuaalisen korotuksen. Syy oli ennen muuta se, että näyttää siltä, että perussuomalaisiin nuoriin jäsenmäärän perusteella virtaa uutta toimintaa ja se on entistä aktiivisempi. Ja on hyvä, että sellaisia nuorisojärjestöjä, joiden toiminta aktivoituu, jossa on entistä enemmän nuoria mukana, niin sen
rahoitus myös kasvaa. Mutta sitten jos katsoo ihan niitä lukuja, mitä eri järjestöt ilmoittavat, jonka pohjalta tehdään päätöksiä. Perussuomalaiset nuoret oman ilmoituksensa mukaan viime vuonna on järjestänyt 3 valtakunnallista tapahtumaa, joissa on ollut yhteensä 100 osallistujaa. 3 valtakunnallista tapahtumaa ja 100 osallistujaa. Tänä vuonna tuen taso on 20 000 euroa. Onko se paljon vai vähän? Sen voi jokainen näihin lukuihin verrattuna viitata. Myös jos katsoo sitä määrää, minkä verran perussuomalaiset nuoret hakivat ylipäätänsä avustusta. Perussuomalaiset nuoret hakivat toimintaansa avustusta 55 000 euroa, joten jo tällä perusteella voidaan tulkita, että perussuomalaiset nuoret itsekin lähtevät siitä, että heidän toiminnan laatu ja laajuus ei millään tavalla ole vastaava esimerkiksi keskustanuoriin, kokoomusnuoriin tai demarinuoriin verrattuna, jotka täällä on nostettu esiin. Arvoisa puhemies, mitä tulee tähän periaatteeseen, pitääkö nämä rahat jakaa parlamentaarisesti? Nuorisojärjestölle jaettavat tuet jaetaan veikkausvoittovaroista. Perussuomalainen puolue on tähän asti ollut hyvin tiukka siinä, että rahoja ei pitäisi jakaa poliittisiin perustein kuin hyvin, hyvin rajatuissa asioissa. Veikkausvoittovaroista ei voi jakaa puoluetukea, niistä jaetaan avustusta nuorisojärjestöille, nuorten aktivointiin, nuorten toimintaan, laadun ja laajuuden perusteella. Osa nuorisojärjestöistä on puolueessa tiivisti yhteydessä, ovat puolueiden jäseniä. Toiset poliittisista nuorisojärjestöistä ovat täysin itsenäisiä. Voiko siis täysin itsenäisen järjestön avustuksen tasoon vaikuttaa se, mikä on puolueen kannatus kulloisissakin vaaleissa eduskunnassa? Minun mielestä sen ei pidä vaikuttaa, vaan toiminnan laajuuden ja laadun. Toinen kysymys on se, pitääkö laadukasta, laajaa, valtakunnallista nuorisotyötä tekevää järjestöä palkita tai rangaista sen mukaan, miten sitä lähellä oleva puolue menestyy. Esimerkiksi olisiko keskusta nuorilta viime vaalien jälkeen pitänyt tehdä roima leikkaus tukiin vain sen vuoksi, että emopuolue ei onnistunut vaaleissa? Tai pitääkö perussuomalaisilta nuorilta nostaa, vaikka ei ole toimintaa, tukea vain sen vuoksi, että puolue menestyy, ja jos seuraavissa vaaleissa tulee takapakkia, niin viedä nämä rahat pois? Se ei ole kestävää, pitkäjänteistä nuorisotyön tukemista. Kriteerit ovat kaikille samat, joilla näitä järjestöjä arvioidaan, ja sen pohjalta tehdään nämä päätökset. Vastauspuheenvuoro edustaja Tossavainen. Herra puheenjohtaja, Arhinmäki puhui äsken kauniisti toiminnan laajuudesta. Äsken puoli tuntia sitten katsoin vasemmistonuorten nettisivuja tulossa olevista tapahtumista. Siellä on 1 tapahtuma. Perussuomalaisten nuorten luettelua en laskenut montako tapahtumaa, mutta noin 25-30 tapahtumaa oli tulossa. Siitä huolimatta vasemmistonuoret saavat 16 kertaa enemmän avustusta. Mitenkä nämä asiat ovat oikein suhteessa toisaan? Ei mitenkään. Edustaja Pertti Virtanen. Puhemies, harvoin on kuullut kohtalaisen fiksulta ministeriltä noin epärehellistä kykenemättömyyttä tietää, miten Suomessa parlamentarismi toimii. Jokainen oli hurskastelua ikään kuin täällä olisi ollut sitten niin kuin jotain todella lapsellisia kuuntelemassa. Esimerkkinä, kuinka niin kuin niitattiin vanha valta, on Yle. Nykyään Yleen ei tehdä poliittisia virkanimityksiä, joten perussuomalaisia ei enää pääse parlamentaarisessa suhteessa Yleen. Mutta kuinka kauan, kymmeniä vuosia meidän on odotettava, että nämä kaikki RKP-läiset, vasemmistoliittolaiset ja keskustalaiset kuolee pois? Huomakkaa, ei me voida sitä odottaa, koska nämä samat johtajat valittee uudet alaisensa ja he ovat jo poliittisesti sinne valittu. Luuletteko, että he valittee sinne perussuomalaisia? Ei. Vaan tämä on jotenkin niin kuin uskomaton samaa hätävarjelun liioittelua siihen, kun meille on noussut uusi poliittinen voima. Että niitataan vanha valta vielä tämän kaltaisella hurskastelulla, mitä osoitetaan sitä kohtaan, että mä oon nähnyt netissäkin, että perussuomalaiset nuoret on kaikista ahkerin poliittinen voima tänä päivänä. Niin tämähän on täyttää hölynpölyä, ministeri Arhinmäki.
Ja edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies, haluaisin huomauttaa edustaja Puumalalle ja ministeri Arhinmäelle, että jos perussuomalaisten nuorisojärjestö saa julkisista varoista avustusta 10 tai 20 kertaa vähemmän kuin vastaavan kokoisten tai pienempien puolueiden nuorisojärjestöt, sillä ei ole minkäänlaisia edellytyksiä palkata henkilökuntaa, harjoittaa julkaisutoimintaa tai järjestää rahaa vaativia yleisötilaisuuksia. Joten jos uuden rahan jakamisessa kriteerinä on se, paljonko rahaa on käytetty aiemmin, niin me olemme tavallaan itseään ylläpitävässä pattitilanteessa maailman loppuun saakka. Kiitos. Edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies, täytyy ministeri Arhinmäelle sanoa, että kiitos, että rehellisesti kävit tämän asian läpi täällä salissa. Pelisäännöt ovat olleet kaikille nuorisojärjestöille samanlaiset, ja silloin mielestäni ministeri Arhinmäki on toiminut aivan oikein. Jos perussuomalaisten nuorilla on ollut viime vuonna 3 valtakunnallista tapahtumaa ja niissä yhteensä 100 kävijää, niin minun mielestäni 33% lisäys on sekin jo erittäin kova. Ja jos tänä vuonna, niin kuin edustaja Tossavainen toi esille, niin on 25 tapahtumaa tulossa, niin se varmasti näkyy seuraavan vuoden jaossa. Ja näin se on näkynyt kaikilla muillakin. Ja nyt se iso keskustelu, jos sitä halutaan käydä, niin on se, että lähdetäänkö nämä rahat tulevaisuudessa jakamaan niin, että täällä salissa katsotaan, kuinka monta kansanedustajaa kullakin puolueella on. Olen aivan varma, että edustaja Virtanen viime kaudella olisi ollut tiukasti sitä vastaan, että nämä jaetaan eduskunnan voimasuhteiden mukaan. Mutta nyt, kun he ovat tuossa voiman tunnoissaan puskasta huutelemassa, niin ollaan sitten sitä mieltä, että tehdään mieluumminkin parlamentaaristen voimasuhteiden mukaan nämä jaot. Ja kiinnitän edustajan huomiota siihen, että parlamentaarisen puhetapaan kuuluu teitittely ja muutoinkin sanojen valitseminen niin, että ketään ei loukata. Edustaja Myllykoski. Herra puhemies. Edustaja Virtaselle lohduksi kuitenkin sen verran, että ei nyt tarvitse ainakaan odottaa kuolemaan asti. Toivottavasti meillä eläkejärjestelmä toimii siten, että myös Yleltä päästään eläkkeelle ihan normaalien eläkesäännösten mukaan, jolloin sitten tätä valintaa voidaan ehkä jouduttaa, ettei näitä ikuisuusvirkoja toivottavasti tähän maahan luoda. Ainakaan tämän hallituksen toimesta sitä ei tulla tekemään. Ministeri Arhinmäki hyvin kuvasi, kuinka rahanjako suoritetaan. Ja mun mielestä on hyvä todeta se, että rahaa jaetaan toteutuneen toiminnan perusteella. Se on oikeudenmukaista. Jos toimintasuunnitelman mukaan ennakoitaisiin rahan jakoa, niin se olisi ennustettavuutta, jota ei voida varmasti sanoa, että se perustuu tehtyyn toimintaan. Kyllä me varmasti jokainen täällä pystyttäisiin rakentamaan semmoisia toimintasuunnitelmia, jotka ei välttämättä toteutuisi, mutta oikea tapa on toiminnan mukainen rahanjako. Edustaja Puumala. Edustaja Halla-aholla oli aivan rakentava puheenvuoro tässä. Eli minä oletan niin, että näistä kriteereistä voi olla erilaisia mielipiteitä ja niin edelleen. Itse olen edelleen sitä mieltä, että tämä oikea tapa on nimenomaan tämä toiminnan laajuus. Mutta ministeri voisi siihen kiinnittää huomiota, että kun tulee uusi liike, niin on aivan totta, että alkuvaiheessa siitä helposti tulee itse itseänsä ruokkiva kehä, että ei pääse sinne sellaisiin summiin, millä taas pystyisi sitä toimintaa entisestään laajentamaan. Että ehkä tällaisia tapauksia tässä sinänsä hyvässä järjestelmässä on syytä kiinnittää huomiota, johon edustaja Halla-aho aivan minusta kohtuullisen hyvällä, reilulla tavalla tässä äsken viittasi. Edustaja Palma. Todellakin nämä jakoperusteet perustuvat toteutuneeseen toimintaan, ja jos aktiivisuus on ainoastaan jakopäivän jälkeen, niin se ei kyllä ole riittävää, että nimenomaan kentälle levinnyt aktiivinen toiminta on varmasti hyvä näyttö. Itse ajattelen näin, että jos me pitäisimme kaikkien lapsi- ja nuorisojärjestöjen puolta yhtä vahvasti kuin tänään tässä keskustelussa, niin se olisi aivan erinomaista. Ja toisaalta näen myös sen, että kun samaa könttiä poliittisille järjestöille jaetaan, niin kun on näyttöä, kun on toimintaa, kun on tekoja, niin aivan varmasti se jakoperuste muuttuu. Mutta asiakirjoista voi käydä tutustumassa sitä, että mitä on saatu. Ja esimerkiksi omaan nuorisojärjestöön lähetän aina terveisiä tässä jakopäivän jälkeen, että kannattaa lisätä kenttäaktiivisuutta, mennä toimimaan piireihin, tehdä, niin kuin täällä mainittiin, esimerkiksi painotuotteita ja tutkimusta ja saada aktiivisuutta monella tasolla aikaan.
Edustaja Niikko. Täällä on kovasti viitattu siihen, että ikään kuin perussuomalaiset nuoret vaatisivat tätä jäsenmukaista rahan saamista tai saada noita 700 000 euron tukia, kuten keskusta ja kokoomus saa. Hehän hakevat vaan, niin kuin ministeri mainitsitte, 55 000 euroa, niinkö? Eli eihän se ole sitä samaa edes pyrkinyt saamaan kuin muut nuoret. Perussuomalaiset saivat 20 000 euroa ja se 33% korotus oli 5 000 euroa. Ja te tiedätte varsin hyvin, ministeri, sen, että sille ei edes palkata puolikasta työntekijää, jos järjestön pitäisi jotain perustoimintaa tehdä. Joten eihän järjestöt voi kasvattaa työtä millään tavalla, jos ei saisi yhtä henkilöä sinne johtamaan ja rakentamaan ja kehittämään tehtävää. Arvoisa puhemies, mielestäni tämä on täysin hurskastelua siinä, etteikö perussuomalaiset nuoret voisivat saada edes kohtuullista tukea tehtävälleen, sillä onhan siellä valtavan nopeasti kasvava nuorisojoukko, lähes 2000 nuorta, ja pitää heitäkin ohjata oikealla tavalla eteenpäin, eikö totta? Jatkamme muutaman minuutin yli puoli kahden. Edustaja Jalonen. Puhemies, puhutaan prosenteista. Niillä euromäärillä, mitä perussuomalaiset nuoret on toimineet, on helppo saavuttaa 33% nousu. Se ei ole euromääräisesti vielä lähelläkään muita. Ja vanhoilla puolueilla toki kuuluu peilata siihen toteutuneeseen toimintaan, mutta kun, niin kuten edustaja Puumala sanoi, niin tämmöinen uusi aktiivinen porukka, kun tulee toimintaan mukaan, niin silloin kuuluu katsoa korostuneesti sitä toimintasuunnitelmaa. Ja mielestäni tässä kohtaa ei oikeudenmukaisuus ole toteutunut. Avoimuutta voitaisiin lisätä myös sillä, että mitä näissä kaikissa järjestöissä on takana ja mikä puolue siellä on takana, niin näitä lapsi- ja nuorisojärjestöihin pitäisi ehkä ilmoittaa, että mikä on keskustan järjestö, mikä on vasemmiston järjestö ja mitkä eri säätiöt ovat minkäkin puolueen toiminnassa mukana. Se lisäisi avoimuutta. Edustaja Tuupainen. Ja puhemies. Korkeasta iästäni johtuen olen pyörittynyt monenlaista tahkoa elämäni varrella. 70-luvulla kuului erään suuren puolueen varhaisnuorisotoiminnassa, oli mukana Keski-Suomessa ja myöskin valtakunnan tasolla ja myöhemmin nuorisotoiminnassa. Luulen suunnilleen tietäväni, miten näitä avustusanomuksia tehdään, jotta pärjätään rahan jaossa. Jäsenmäärä, arvoisa ministeri, ei ole mikään, joka ilmoitetaan jäsenmääräksi, ei ole mikään dokumentti. Pitää katsoa myöskin paljonko tälle jäsenmäärällä on kertynyt jäsenmaksutuloja sinne tulopuolelle. Se kertoo todellisen jäsenmäärän. Edelleen komppaan edustaja Tyskovitsia siinä, että kyllähän tässä melkoista sekaannusta on nyt emäpuolueiden ja sen erilaisten alaosastojen ja nuorisojärjestöjen välillä. Siitä ei pääse mihinkään. Ja toinen asia, arvoisa ministeri, kysyn teiltä, että kontrolloiko kukaan nuorisojärjestöjen edellisen vuoden tilinpäätöksiä, vertaavat toimintakertomusta tuloslaskemaan taseeseen vai uskotaanko siinä pelkästään tiettyjä asioita. Ja kolmanneksi sen verran puolustaa nyt ministeri Arhinmäkeä, että virkamiehet ja nämä yleensä nämä asiat ministeriössä valmistelee ja ministeri laittaa vaan nimensä. Edustaja Heikkilä. Arvoisa puhemies, oli todella surullista kuunnella tätä keskustelua, kun ajatellaan, että miten nämä vanhojen puolueiden kansanedustajat näkee tämmöisen nousevan puolueen nuorisotyön ja sen tukemisen tarpeen. Onko tarpeen, että perussuomalaiset nuoret rahoittavat toimintaansa ja matkustamistaan nuorten kokouksiin ympäri Suomea omasta taskustaan, kuten me viime vaaleissa valituksi tulleet perussuomalaiset kansanedustajatkin monet ovat tehneet? Itse olen ollut toiminnassa noin 17 vuotta mukana omilla rahoilla ennen kuin pääsin eduskuntaan, että saadaan puolueen ääntä kuuluviin. Tuskin tässä nuorisojärjestörahoituksessa täytyy niin kauan tehdä työtä. Ja minusta asiallisia hakemuksia, niiden taso on ollut asiallinen, mutta siihenkään ei ole ministeri kyennyt myöntämään varoja. Että on ihan niin kuin kohtuutonta tämmöinen sorto vielä senkin jälkeen, kun puolue on murtautunut omilla varoillaan eduskuntaan. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, vanhat silmäni kyllä ajatteli, että kyllä johonkin on menty. Tietysti aatteellista työtä ei tehdä rahalla. Mutta kun seurasin näitä tilastoja täällä, joka ikisen puolueen nuorisojärjestöjen
jäsenmäärät 5 vuoden aikana ovat laskeneet tuhansista yli 5 000. Perussuomalaisten jäsenten määrä on noussut 300 tähän päivään yli 2 000. Niin kehtaatte sanoa, että tämä on oikeudenmukaista, kun on 20 000 ja nämä muut puolueet saa yli 600 000, niin jotain pitäisi tehdä. Varmaan tuota meidän nuoremmekin ovat tehneet, mutta eivät ne ole heilutelleet lippuja Hakaniemen tai Paasikiven aukiolla. Kyllä tätä toimintaa on ollut joka puolella Suomessa, että kyllä nyt pitäisi kulttuuriministeri vähän tarkemmin tarkistaa tätä jonkinlaista oikeudenmukaisuutta näissä mennään. Vaikka niin kuin sanoin, että tätä työtä ei tehdä rahalla, suurella rahalla, vaan suurella sydämellä, mutta kyllä meidänkin pitäisi jonkinlaiset rippeet tästä saada. Ja nyt kaikki vastauspuheenvuoroa pyytäneet ovat saaneet vähintään 1 vastauspuheenvuoron. Ja seuraavaksi 2 minuuttia ministeri Arhinmäki, ja sen jälkeen meidän täytyy päästä suuri valiokunta työhön. Ministeri Arhinmäki, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, edustaja Tossavainen oli vertailut eli järjestöjen nettisivuja. Me emme tee sitä, vaan me vertailemme asiakirjoja, tilinpäätöksiä, toimintakertomuksia. Ne on ne dokumentit, jonka pohjalta nämä päätökset pitää tehdä. Kun tässä nostettiin esille jäsenmäärät, niin ei pitää muistaa, että tässä menee nyt sekaisin puolueet ja nuorisojärjestöt. Nämä eivät ole puolueita, nämä ovat nuorisojärjestöjä. Jotkut näistä ovat puolueen jäseniä, toiset ovat täysin itsenäisiä. Ja kaikki muut eivät saa 600 000, kuten jossain puheenvuorosta sai sen käsityksen. Ja myöskään kaikkien jäsenmäärät eivät ole laskeneet. Osalla on myös noussut. Mutta tämä oleellinen kysymys on se, että ministeri jakaa olemassa olevien sääntöjen perusteella, ja säännöt perustuvat siihen, että toiminnan laatu ja laajuus on jakokriteerit. Jos vaaditaan esimerkiksi parlamentaarista jakokriteereitä, niin silloin siitä pitää tehdä erilliset päätökset. Olen itse kertonut, että en kannata näitä, koska nuorisojärjestöllä pitää olla mahdollisuus itsenäiseen toimintaan. Mutta en minä voi myöskään jakaa ministerinä vastoin, kun mitkä ovat ne perusteet, joilla näitä tukia on haettu. Se, että pitääkö tukea nousevia järjestöjä. Perussuomalaiset, meillä on yksi jäsenmäärä kriteeri, se on se, että pitää olla vähintään 1000 alle 29-vuotiaista jäsentä. Perussuomalaiset nuoret itse asiassa eivät täyttäneet tätä kriteeriä kuin ensimmäistä kertaa viime vuonna. Siitä huolimatta perussuomalaiset nuorilla on annettu jo aikaisemmin tukea, koska on mahdollisuus antaa sellaisille järjestöille, jotka näytetään, että on nousemassa. Eli perussuomalaisia on suosittu, perussuomalaisia nuoria aikaisemmin. Nyt on kysymys siitä, että jos viime vuonna kaikilta muilta leikattiin, paitsi perussuomalaisista ja vihreiltä, toiminta ei kasvanut viime vuonna suhteessa edelliseen vuoteen. Nyt annetaan lisää. Toivon mukaan toiminta kasvaa. Tätä kautta myös kasvaa nämä avustukset. Se on se käytäntö, millä toimitaan. Se on ne kriteerit, joilla pitää jakaa. Jos rahaa jaettaisiin vain sillä perusteella, että minkä verran on esimerkiksi kannatus, niin nähdään, mihin perussuomalaiset puolueena on käyttänyt esimerkiksi nousseet puoluetuet. Ei ostettu puoluetoimistoa lähiöstä, Itä-Helsingistä, duunareiden parista, vaan mentiin Etelä-Helsinkiin, sinne kaikkein rikkaimmille alueille. Lounaat varmaan käydään syömässä Chess Dominikissa. Puheenvuoro oli varsin värikäs, mutta tätä voidaan jatkaa vielä, koska tämä asian käsittely nyt keskeytetään ja sitä jatketaan jossain myöhemmässä istunnossa. Ja pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 16. huhtikuuta pidettävään täysistuntoon. Tämä hyväksytään. Samoin toimitaan päiväjärjestyksen 4. asian osalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 16. huhtikuuta 2013 kello 14. Tämä istunto on päättynyt.